Jamaika on kotimaasi, se on kovin kaukana ja edessäsi joka puolella on suuren maailman näyttämöt, televisiot, koko kova show business. Miltä tuntuu? Well, I must say show business is my favorite. I don't think I could do anything else. I just love show business and I'll stick to it. Mille kertoo todella rakastavansa show businessa ja tuntee sen omakseen ja haluaa pysytellä siinä todennäköisesti niin kauan kuin se on mahdollista. Tarina Milliestä, nykyaikainen Satu. Kuinka se alkoi? Well, I must say, I started singing when I was 12 years old, 5 years ago, I think. Mm-hmm. And I was going to school at the same time. And I worked on the stage, and then I made a record. When did you make the record? In 1950, when I was 12. When you were 12, yes. Mm-hmm. And then it was a big hit, it wasn't too bad at all. What was the title? It's called Real Meat. I sang it with a boy. We called ourselves Roy and Millie. Mm-hmm. Millie kertoo aloittaneensa jo 12 ikäisenä showbisneksen. Hän esiintyi silloin jo näyttämöillä ja teki niihin aikoihin ensimmäisen levynsä, joka oli nimeltään We'll Meet, me tapaamme. Sen Millie lauloi yhdessä erään pojan kanssa, pojan nimeltä Roy. Tiedämme, että olet 17-vuotias. Ajatteletko koskaan huomista? Yes, I do. I want to stay in the show business as long as I can, as I said again. I want to go on singing. And I don't want to sing, I just don't want to keep on singing. Just keep to singing alone. I just want to be, I want to go into the theater, I must say. I like acting, I'm a comedian. Mm-hmm. Nice to hear that. Niin Millie toistaa jälleen, että hän aikoo jatkaa mukanaoloa tässä laulutyössä, showbisneksessä, niin kuin hän jo aikaisemminkin mainitsi. Sitä paitsi hän myöskin haluaisi ehkä joskus olla mukana teatterityössä.